edellisen kerran, kun Porissa olin, niin se herätti melkoista huomiota, kun me sinne Pekan kanssa tultiin ja paikalliset lehdet kirjoitti, että kuinka meitä voidaan laskea seurakuntaan, kun puhumme kirkon vastaisia opetuksia. Tällä kertaa on ilmeisesti turvallisempi puhua täältä kotoa, eikä kukaan tule puuttumaan tähän puheeseen. Meille on annettu sellainen pääotsikko tuon Pekka Reinikaisen kanssa, kun evoluutio tarua vai totta. Ja tämä otsikko jo kertoo siitä, että tässä ollaan tekemissä totuusväittämien kanssa. Kaksi päivää sitten Helsingin Sanomat kirjoitti, että totuus palasi totuuden jälkeiseen aikaan. Ja siellä esimerkiksi Kari Enqvist ja Ilkka Liiniluoto iloitsivat siitä, että nyt rationaalinen ajattelu ja järkiperäinen ajattelu syrjäyttää erilaiset totuuden vastaiset väitteet. Sekä Kari Enqvist että Ilkka Niiniluoto ovat molemmat tunnustavia ateisteja, joten täytyy ottaa huomioon, että heidän ajattelunsa takana vaikuttaa aina jonkinlainen maailmankuva. Niiniluoto kirjoittaa tässä lopuksi, että tiede, yliopistot ja vastuullinen journalismi ovat rehellisyyden ja totuuden kunnioittamisen linnakkeita. Tietyssä mielessä totta, toisaalta myös hyvin valheellista. Nyt kun käsitellään termiä totuus ja puhutaan asioista sellaista kuin evoluutio, niin me automaattisesti puhutaan asioista, jotka on tapahtuneet joskus kauan sitten. Ja silloin on kyse menneistä asioista ja silloin meille tulee kysymykseen historian tutkimuksen menetelmät ja tulee mieleen esimerkiksi oikeuskäsittely. Ja mä olen jakanut tämän pienen puheeni muutamaan alaotsikkoon ja ensimmäinen on todisteiden arviointi. Raamattu esittää totuusväitteitä luomisesta. Luen niitä tässä muutaman ihan aluksi mieleen painamisen takia. Roomalaiskirja yhdessä Paavali kirjoittaa, että se mikä Jumalasta voidaan tietää on ilmeistä heidän keskuudessaan, sillä Jumala on sen heille ilmoittanut. Sillä hänen näkymätön olemuksensa, hänen iankaikkinen voimansa ja jumalallisuutensa ovat, kun niitä hänen teoissansa tarkataan maailman luomisesta asti nähtävinä, niin etteivät he voi millään itsensä puolustaa. Muistetaan jo, miten Daavid psalmissa 19 sanoo, taivaat julistavat Jumalan kunniaa. Ja jatkaa sitten vähän myöhemmin kolmannessa jakeessa, se ei ole puhetta, se ei ole kieltä, jonka ääni ei kuuluisi. Psalmi 92, kuinka suuret ovat sinun tekosi, Herra, sinun ajatuksesi ovat ylen syvät. Järjetön mies ei tätä ymmärrä eikä sitä älyä tomppeli. Erityisesti olen ihastunut tähän sanaan tomppeli ja olen aina välillä käynnistänyt keskusteluja kollegoiden kanssa ja sanonut heitä tomppeleiksi. He tietysti kysyvät, mitä tuolla tarkoittaa. Tarkoitan sillä sitä, että et ymmärrä Jumalan suuria tekoja. Jumalan ajatukset, jotka näkyvät tässä meidän ympärillä luonnossa, ovat ylen syvät. Ja sitten itse Jeesus nasaretilainen sanoo Matteus 19, ettekö ole lukeneet, että luoja jo alussa loi heidät mieheksi ja naiseksi. Nyt meidän yhteiskunnassa Raamattu on asetettu syytettyjen penkille. Jumala ei tarvita enää mihinkään, ei aineen, ei universumin, ei elämän tai ihmisen tekemiseen. Raamattussa on paljon oikeustermejä siellä. Puhutaan syyttäjästä ja puolustajista. Jumala ei tarvitse puolustajaa. Raamattu ei koskaan puolustele hänen olemassaoloaan. Toteaa sen vain tosiasia. Niin sanottu Jumalan puolustaminen, apologia, me tarvitsemme sitä kristittynä. Ja sen takia kristityn on hyvä miettiä perusteita omalle uskolle. Näitä oikeustermejä tulee esimerkiksi Jobin kirjassa, Job 13.18. Job sanoo, katso, olen ryhtynyt käymään oikeutta, minä tiedän, että olen oikeassa. Hän oli varma, että hän oli oikeassa ajattelussaan.
Mutta sitten Jumala vastaa hänelle, Job 43, sinäkö teet tyhjäksi minun oikeuteni, tuomitset minut syylliseksi, ollaksesi itse oikeassa? Ja Jumala perustelee sitten tätä omaa todellisuuttaan viittaamalla luomiseen. Hän puhuu luomisen ihmetteoista ja kysyy Jobilta, olitko paikalla, kun tein kaiken tämän? Ja Job vaikenee, koska hän ymmärtää, että hän ei ollut paikalla, hän ei kykene mihinkään sellaiseen, mitä Jumala tekee. Muistetaan myös Johannes 1.12, joka puhuu siitä, kenellä on oikeudellinen asema olla Jumalan lapsi. Pidän tästä uudesta käännöksestä tällä kohtaa enemmän, koska siinä tulee tämä oikeustermi esille. Kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsille. Lapsiksi kaikille, jotka uskovat hänen nimensä. Eli se, joka uskoo Kristukseen, hänet adoptoitaan Jumalan perheeseen, hän saa oikeudellinen aseman tässä perheessä. Se, mikä ennen oli hänelle vierasta, kuuluu nyt hänelle. Hän on Jumalan perillinen. Ja tässä mielessä jälleen Johannes käyttää termiä, meillä on oikeus tulla Jumalan lapsiksi. Tämän jakeen äärellä itse hieman 50 vuotta sitten, hieman yli 50 vuotta sitten tulin itse henkilökohtaisesti kristityksi ja sain oikeuden liittyä Jumalan perheeseen. Oikeudenkäynnissä käytetään sellaista termiä kuin todistustaakka. Todistustaakalla tarkoitetaan osapuolen velvollisuutta näyttää väitteensä toteen. Ja kun Raamattu ja luomisajatus asetetaan syytetyn penkille, niin syytteen täytyy näyttää toteen se, että Raamattu on väärässä. Ja nyt kysymys on, onko syyte Raamatun todistusta vastaan, luomisajatusta vastaan näytetty toteen. Itse olen tutkinut biologisia tieteitä koko tutkijan urani ajan. Ja sillä perusteella väitän, että syytettä Raamattua vastaan ei ole näytetty toteen. Mitä tämä sitten tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että me tiedämme kaikki, että tyhjästä ei voi syntyä mitään. Maailmankaikkeuden järjestys ja maailmankaikkeuden hieno säätö ei voi syntyä epäjärjestyksestä. Tullaan lähemmäksi omaa tutkimusalaani ja siinä väitän entistä rohkeammin, että elämä ei voi syntyä kuolleesta. Yhdelläkään tutkijalla on sitten minkälainen maailmankuva tahansa, ei ole mitään käsitystä luonnontieteen pohjalta, miten elämä on syntynyt. Biologista informaatiota, joka on biologisen elämän ytimessä, ei voi syntyä ilman älyllistä ohjausta. Biologiset lajit eivät kehity mutkikkaammiksi, vaan ne rappeutuvat. Persoonattomasta aineesta, kuolleesta aineesta, ei voi kehittyä persoonallista itseään tiedostavaa ihmistä. Tällä perusteella väitän, että tämä syyte luomista ja Raamattua vastaan todistusaineiston perusteella täytyy hylätä. Syyttäjä ei ole voinut osoittaa toteen sitä. Ja Jumalan luomisteot pätevät edelleen. Paavali sanoi jopa niin voimakkaasti, että kukaan ei voi itseänsä puolustaa, jos hän väittää, että luominen ei ole totta. Kerran Jumalan eteen tullessaan jokainen joutui tunnustamaan, kyllä minä tiesin, en halunnut tietää. Luomisen kieltäminen on itse asiassa tahdon asia, ei todisteiden asia. Tästä seuraa kysymys, että mitä sitten, minkä takia kaikki ihmiset eivät automaattisesti usko siihen, että todellisuus on luotu. Minkä takia koulukirjat, itse viimeiseksi oma tyttäreni luki tätä, BIOS 1 kirja kertoo, että elämä syntyi itsestään epäorgaanisesta sopasta miljardia vuosia sitten. Maailmankuva määrittää useimmiten sen, mitä ihmiset haluaa uskoa.
Jumala usko on sellainen, jota ihminen luonnollisesti pakenee. No miten tämä sitten merkitsee? Me elämme tällä hetkellä totuuden jälkeistä aikaa. Muutama päivä sitten arkkipiispa esiintyi tuossa Ylen ohjelmassa ja luki jopa Jeremia 29. jakeen, ja sillä minä tunnen ajatuksen, jotka minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra, rauhan eikä turmion ajatukset. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Ja hän herätteli toivoa meissä suomalaisissa, että hyvin menee ja kaikki on hyvin. Vaarallista puhetta arkkipiispalta. Olisin toivonut, että hän olisi puhunut jotain aivan muuta. Jos hän olisi edes lukenut pari jaetta eteenpäin, niin se sanotaan aivan erilaisia asioita. Jakeet 12.13 sanoo, silloin te huudatte minua avuksenne, tulette ja rukoilette minua ja minä kuulen teitä. Te etsitte minua ja te löydätte minut, kun te etsitte minua kaikesta sydämestä. Syy siihen, että Jeremian kirja on niin synkkä kirja, johtuu siitä, että kansa oli kääntänyt selkänsä Jumalalle, ei halunnut kuunnella häntä. Ja kun Jeremia sanoi jotain, niin kansa sanoi, että emme kuule. Ja sellaisessa tilanteessahan meidän Suomen kansa on. Ei se itse auta yhtään se, että sanotaan, että kaikki on hyvin ja Raamattukin lupaa hyvää. Raamattu lupaa itse asiassa tuomion. Ja se on aina seurausta siitä, että ihmiskunta, ihmiset, suomalaiset ovat kääntäneet selkänsä Jumalalle. Arkkipiispan olisi pitänyt puhua suomalaisten synneistä, aviorikoksista, aborteista ja sille, että selkä on käännetty Jumalalle. Jeremia puhuu, Jeremia 7.28, tällä tavalla. Tai Jumala puhuu Jeremialle, kun sinä Jeremia puhut heille kaiken tämän, niin he eivät kuuntele sinua. Ja kun kutsut heitä, he eivät sinulle vastaa. Sano sinä heille, tässä on kansa, joka ei kuunnellut Herraa Jumalaansa, eikä ole ottanut kurituksesta opikseen. Totuus on kadonnut, siitä ei enää edes puhuta. Eli totuus on kadonnut, totuudesta enää puhuta. Totuus on menettänyt merkityksensä. Me elämme sellaisessa yhteiskunnalla, jossa mieliteot ja omat halut ovat tärkeämpiä kuin että joku etsisi totuutta vakavasti. Sellainen amerikkalainen filosofi, professori Alan Bloom, julkaisi kirjan vuonna 1987 Closing of American Mind. Eli amerikkalaisen mielen sulkeutuminen. Ja mitä hän sillä sitten tarkoitti? Hän tarkoitti sillä sitä, että amerikkalaisten mieli on sulkeutunut ajatukselle, että on olemassa totuus. Ja hän kirjoittaa siitä, että 90% opiskelijoista, kun he tulee yliopistoon, ei enää usko, että on olemassa mitään objektiivista totuutta. Ja Alan Bloom sanoo, että tämä näkemys vain vahvistuu heidän opiskelujensa aikana. Kaikki on suhteellista, lopullista totuutta ei ole. Ihminen on oikeastaan omien mielipiteitensä orja. Totuus on sitä, mitä minä haluan. Itse olen ollut paljon opiskelijoiden kanssa tekemisissä ja 80-luvulla Sveitsissä juttelin oikeastaan joka päivä opiskelijoiden ja tutkijoiden kanssa heidän ajattelustaan maailmastaan. Kerron yhdestä esimerkistä. Oli sellainen nuori opiskelija, joka kuunteli luentoja, teki diplomityön ja lopulta väitöskirjan ryhmässäni, Andreas. Ja kun ensimmäisen kerran keskusteltiin siellä kahvilassa, kysyin häneltä, että miten hän määrittelee sen, mikä on totta, mikä on oikein, mikä on väärin. Ja Andreas vähän naurahti ja ihmetteli, että mitä nyt oikein kyselet. Ja sanoi, että joku ihan totta, että miten sä määrittelet, mikä on oikein ja totta. Ja hetken mietittyen Andreas sanoi, että jokainen ihminen päättää itse, mikä on totta. Ja juuri tällä tavalla moderni, normaali, eurooppalainen ajattelee.
ei ole lopullista totuutta. Jokainen määrittelee itse, mikä on totta. Tämä ei tietysti mikään uusi ajatus, koska kreikkalaiset filosofit aikanaan kauan sitten päätyvät ihan samanlaisiin ajatteluihin. Sofisteiksi kuulut filosofian ryhmä 400-500 vuotta ennen Kristusta päätyi juuri samaan ajatteluun. Totuutta ei voi tietää. Meidän nykyisen yhteiskunnan ajatteluun on vaikuttanut hyvin paljon elokuva ja televisio, jonka kautta me saadaan useimmiten vääristelty keinotekoinen kuva todellisuudesta. Me ihaillaan näyttelijöitä ja unohdetaan se, että he vain näyttelee, he esittää heille käsikirjoitettua roolia. Kuvat on kuvattu usein studiossa ja nykyisin vielä enemmän tietotekniikkaa käyttää. Takana ei ole mitään todellisuutta, on vain mielikuva todellisuudesta. Ja kuinka helposti erilaiset elokuvat ja TV-sarjat vie meidät mukanaan ajattelee, että on totta. Jopa niinkin, että todellisuudesta tilanteesta eri kulmista kuvattu esitys antaa täysin erilaisen kuvan siitä, mitä on tapahtunut. Ja jos selostaja sitten asettuu jollekin puolelle, niin kaikki vääristyy entistä enemmän. Nämä sofistit ajattelivat näin, että puhetaito on tärkeämpää. He kiesivät opettamassa puhetaitoa, jossa tärkeimpänä oli ihmisten vakuuttaminen taitavilla puheilla, tunteellinen taivuttelu ilman kunnollisia perusteita. Tärkeintä oli se, mikä toimii, ei niinkään se, mikä on totta ja mitkä ovat perusteluja. Me on kaikki nähty tämä sama asia TV-mainonnassa, joka usein on itse asiassa täysin valheellista. Puhelinmyynnissä, ovelta ovelle käydään myymässä esimerkiksi meille jatkuvasti erilaisia asioita. Onko teidän vesiojat kunnossa, onko teidän katto kunnossa, teidän viemärit pitäisi kuvata ja niin poispäin. Hyvä esimerkki ihan viime kuukausilta on meidän politiikassa. Antti Rinne johti SDP-puoluetta ja SDPn alamäki alkoi ja arvio. Heidän kannatuslukemansa putosivat hyvin alas. Sitten tapahtui mullistus. Sanna Marin tuli johtamaan ja yhtäkkiä SDPn kannatus on noussut huimasti. Ilman, että SDPn politiikka sinällään on muuttunut mihinkään. Se, jonka antaa uskottavimman tunnelman ja vaikutelman ihmisille, saa tukea taakseen. Ilman, että ne perustelut olisivat kovin hyviä. Tällaista aikaa me eletään. Totuus on siinä mielessä kadonnut, niin kuin Jeremia sanoi jo. Ja Jeremiahan eli yli 500 vuotta ennen Kristuksen syntymää. Totuus on kadonnut, siitä ei enää edes puhuta. Ja oma ajatteluuni paljon vaikuttanut nuorena aikanaan. 70-luvun alussa luin hänen kirjaankin, oli filosofi, teologi Francis Schaeffer, jota kuuntelin myös Helsingin yliopistossa tuossa keväällä, olikohan 72. Hän käytti sellaista termiä kuin true truth, eli tositotuus, mikä kuulostaa meidän korvissa hassulta. Se on vähän sama kuin sanoisi ruma rumuun tai kaunis kauneus, mikä on tautologia. Mutta hän alkoi käyttää tätä tosi totuus-sanaa vastakohtana meidän modernille totuuskäsitykselle, joka on hyvin epämääräinen. No jos maailma on tällainen, että totuus on kadonnut, siitä ei enää puhuta, siitä ei ole kiinnostettu, niin miten tällaisessa maailmassa sitten punnitaan todisteita, jos jokainen valitsee sen todisteen, mikä hänen mielikuvilleen sopii. Filosofisessa maailmassa on sellainen termi kuin korrespondenssiteoria, eli totuusteoria, joka määrittelee totuuden vastaavan todellisuutta. Eli tämä teoria määrittelee, että totta on se, joka vastaa todellisuutta. Se kuulostaa ihan hyvältä. Se on totta, mikä vastaa todellisuutta. Jos sanon, että sataa lunta, voimme katsoa ulos ja todeta, että sataa lunta. Eli tässä hyvin pitkälle kokeellisen tieteen tekeminen ja luonnontieteiden tekeminen liittyy tähän ajatteluun.
että kun mä teen kokeen, saan tuloksen, niin se on totta. Mutta sitten tuleekin tulkinta, joka muuttaa asioita hiukan. Ongelma tässä korrespondenssiteoriassa, eli totuusteoriassa, joka sanoo, että totuus on se, joka vastaa todellisuutta, on se, että on niin monenlaista mieltä siitä ihmisten kesken, mikä on sitten todellisuutta ja totta. Jos ajatellaan vaikka lääketiedettä, kuinka monenlaisia tulkintoja sillä alueella löytyy, kuinka epävarmoja ollaan, koska ihminen on niin monimutkainen. Pelkästään ravitsemustiede on toinen esimerkki siitä, miten paljon mielipiteet vaihtelee. Milloin sokeri on hyvää, milloin se on pahaa, milloin rasvat hyvää, rasvat pahaa, kananmunia saa syödä, ei saa syödä, kolesterolin takia ja niin poispäin. Eli kokeellisessa tieteessäkin on paljon sellaista, mikä on epävarmaa. Nykyinen koronavirustilanne on hyvä esimerkki, olen seurannut ja lukenut sitä aktiivisesti. Mikä on se virus, mistä se on tullut, kuinka se tarttuva, miten sitä hoitaa, pitääkö suojata vai ei, osoittaa kuinka. Meillä on monenlaisia käsityksiä siitä, miten asioiden pitäisi olla. Jopa asiantuntijat ovat eri mieltä. Terveyden ja hyvinvointi, olikohan se HUSin lääkäri, joka sanoi, että pitäisi käyttää suojia, jolloin kiireesti ministeriön edustajat sanoivat, että ei sellaista suositusta voi olla ja niin poispäin. Eli ihmisten mielipiteet siitä, mikä on totta ja todellista, vaihtelee kovasti. Otetaan tämä meidän suuri teema, evoluutio. Onko kaikki kehittynyt ilman Jumalaa? Ja kyseiselle teorialle, evoluutioteorialle, on esitetty ainakin 10 erilaista mekanismia ja selitystä. Ja yksikään niistä ei ole ongelmaton. Niissä on suuria ongelmia. Ja se ajatus, että kaikki kehittyy sattumanvaraisten mutaatioiden ja luonnonvalinnan tuloksena, että hoetaan niin kuin mantra kaikissa tiedeohjelmissa, ei ole uskottava, kun asiaan tarkemmin tutustutaan. Jos joku haluaa lukea tästä oikein syvällisen tekstin, niin tämä Pekka Rehni kanssa yhdessä toimittama kirja, evoluutio ja biologinen informaatio, antaa kuvan näistä ongelmista. Toista kirjaa, jota mainostan tässä, on tämä Eliömaailma rappeutuu, joka myös kertoo siitä, että biologinen maailma ei suinkaan kehity, vaan rappeutuu jatkuvasti. Me lähdettiin liikkeelle oikeudenkäynnin todisteista ja me kaikki tiedetään, kuinka hankalaa se on. Hyvä esimerkki on Jari Aarnion vuosikausia kestäneet oikeuskäsittelyt ja syyttäjän ja puolustajan mielipiteet, kuinka vaikeaa on todistaa jotakin. Sen takia ollaan aina iloisia oikeuskäytännössä, jos on olemassa silminnäkijöitä, koska heidän todisteensa nyt luulisi ainakin olevan luotettavia. Sellainen kuuluisa amerikkalainen puolustusasianajaja kuin F. Lee Bailey edusti aikanaan O.J. Simpsonia, joka oli siis tummaihoinen, jota syytettiin 2 naisen murhasta, joka lopulta vapautettiin. Niin tämä F. Lee Bailey piti luentoa silminnäkijätodisteista yleisölle. Ja keskenäinen puheensa lavalle ryntäsi mies, joka huusi ja huitoi. Ja lopulta lähti pois sieltä lavalta ja F. E. Bailey esitti kysymyksen 5 kuulijalle, mitä he näkivät. Ja kaikki paikalla olijat sanovat, että tämä kaveri, joka sinne ryntäsi sen eteen, löi luennoitsijaa. Ja todistivat, että yksiselitteisesti näin. Ja tosiasia oli, että näin ei ollut tapahtunut. Hän ei ollut lyönyt. Kun katsottiin videolta uudestaan, niin hän huitoi paikallaan, mutta ei ollut koskettanut ollenkaan luennoitsijaa. Eli jokainen silminnäkijä, joka vannoi, että tämä kaveri löi Bailey, oli väärässä. Ja tilanne oli tapahtunut juuri ei pitkän ajan päästä, jolloin hän muistinsa ehkä muisti asioita väärin.
Olen itse jopa kokeellisessa luonnontieteessä törmännyt muutaman kerran tilanteeseen, jossa vastoin selviä koetuloksia tulkitaan asia juuri päinvastaiseksi, koska toivotaan, että oma mielikuva on oikea. Mikä on kristillinen näkökulma tähän todisteiden punnitsemiseen? Kristit ajattelee näin, että objektiivista todellisuutta kukaan meistä ihmisistä ei voi nähdä. Ja kun me katsotaan historiaa ja kauas menevää historiaa ja tätä evoluutiokysymystä, niin jokainen meistä on vain aihetodisteiden varassa. Vain kaikki tietävä Jumala näkee kaikkien vaikutelmien lävitse. Hän näkee objektiivisen todellisuuden. Hän näkee, miten tämä kaikki on syntynyt, koska vain hän oli näkemässä, mitä tapahtui. Ja hän on kertonut meille, mitä tapahtui. Niin sanottu objektiivinen todellisuus voi olla totta vain kaikkivaltiaan Jumalan näkökulmasta. Ja objektiiviseen todellisuuteen kuuluu totuus minusta, totuus sinusta. Jumalan edessä mielikuva ei enää ratkaise. Mehän kaikki näytellään jotakin, esitetään jotakin. Raamattu sanoo, että meidän sydän on täynnä kaikkea pahaa, se on petollinen. Ja sieltä lähtee kaikki paha. Sitä me kätketään loppuun asti. Mutta Jeesus varoittaa, että kaikki tämä, jota me pyritään kätkemään, paljastuu kerran. Kerran ei ole enää salaisuuksia. Ja vaikka tämä professori Alan Bloom sanoo, että opiskelijat uskoo, 99% opiskelijoista uskoo, että kaikki on suhteellista, niin eihän näin ole todellisuudessa. Se paljastuu esimerkiksi liikennevaloissa. Kun valo on punainen, niin jokainen uskoo, että se on punainen. Ja harva riskeeraa henkensä ja kävelee punaisia päin, kun rekka-auto tulee kovaan vauhtiin. Yhtäkkiä todellisuus ei olekaan suhteellista, vaan se on selvästi absoluuttista. Kukaan ei puhu silloin vaikutelmista. Ihminen uskoo totuuden suhteellisuuteen vain silloin, kun se hänelle sopii. Vain silloin, kun objektiivinen totuus uhkaa meitä. Ja se uhkaa meitä erityisesti silloin, kun meidän todellinen pahuus paljastuu. Mä otan vielä kolmannen kirjan, jota on nyt myyty jo 4 painosta sen jälkeen, kun tämä ilmestyi. Tämä kertoo omista kokemuksistani ja siitä, millaista on elää kristittynä tässä maailmassa, jossa ihmiset eivät usko lopullisiin toteuksiin, vaan uskoo, että maailma on sattumavaraisesti syntynyt. Kun tämä kirja julkaistiin, mä annoin monille kollegoilleni tämän kirjan Evoluutiouskon ihmemaassa. He olivat paikalla, kun kirja julkistettiin, ja kysyin heiltä sitten myöhemmin, mitä he tykkäsivät siitä, niin vastaus oli, ei ollut vielä aikaa lukea. Ja tosiasia on se, että he eivät ole halunneet lukea, koska se paljastaisi heille jotakin, jota he eivät halua kohdata. Jos totuus Jumalasta on totta, niin me kaikki ihmiset olemme pulassa. Eli on vaikea tässä totuuden jälkeisessä maailmassa, oikeusistunnossa, marssittaa tosiasioita ihmisten eteen, jotka eivät niitä halua kuulla, sulkevat korvansa niiltä ja uskovat, mitä itse haluavat. Ja juuri näitä ihmisiä Jeremia kohtasi. Jeremian kirjaa luen vaimoni kanssa aamuisin. Tänä aamuna luimme Jeremia 28, jossa tulee profeetta Hanajan, joka sanoo, että näin sanoo Herra, ja sitten hän julistaa valhetta. Ja sitten tulee Jeremia, joka sanoo, että näin sanoo Herra, minä en ole sinua lähettänyt, sinä kuolet. Ja muutaman kuukauden sisällä Hanaja kuoli, ja Jeremian sanat olivat totta. Ja kerran me tullaan tietysti kaikki ihmiset näkemään, että onko tämä Raamattu ja sen todistus totta. Kerran me seistään kaikki Jumalan edessä. Ja silloin punnitaan, mihin me oikein uskottiin. No me alettiin oikeustermeistä ja oikeuskäsittelyistä.
Kaikki merkittävin oikeustapahtuma tapahtui 2000 vuotta sitten. Syytettynä oli nuori juutalainen rabbi, joka opetti asioita, jotka olivat uhkana ihmisiä. Ja me löydetään tämä oikeuskäsittely Johanneksen evankeliumin 18. luvusta. Ja mä käyn läpi tässä lopuksi jakeet 33-38. Niin Pilatus meni taas sisälle palatsiin ja kutsui Jeesuksen ja sanoi hänelle, oletko sinä juutalaisten kuningas? Jeesus vastasi hänelle, itsestäsikö sen sanot vai ovatko muut sen sinulle minusta sanoneet? Siinä seisoo Jeesus tuomittuna ja Pilatus haluaa kuunnella. Ylipapit ja kansanjohtajat syyttävät Jeesusta. Jeesus sanoo oikeastaan tässä, että kuka haluaa tietää, onko sun kysymys rehellinen. Kun Jeesus sanoo, että itsestäsikö sen sanot. Mä oon itse 50 vuoden ajan kohdannut kaikenlaisia kyselijöitä. Ja on hyvin paljon ihmisiä, jotka esittää kyllä kysymyksiä kristityille minulle. Ne ovat epärehellisiä kysymyksiä. Tarkoituksena on välttää tosiasioita. Eikä suinkaan saada todellista tietoa. Me emme tiedä, mikä oli Pilatuksen motiivi, kun hän tätä kysyi. Pilatus vastasi, olenko minä juutalainen, oma kansasi ja ylipapit ovat antaneet sinut minun käsiini. Mitä olet tehnyt? Jeesus väistää tämän kysymyksen ja vastaa, minun kuninkuuteni ei ole tästä maailmasta. Jos minun kuninkuuteni olisi tästä maailmasta, niin minun palvelijani olisivat taistelleet, ettei minua olisi annettu juutalaisten käsiin. Mutta nyt minun kuninkuuteni ei ole täältä. Jeesus sanoo toisin sanoen, että sinä olet Pilatus onnekas mies, että mun kuninkuuteni ei ole tästä maailmasta, koska minulla olisi valta kutsua enkeleitä puolustamaan ja sun kävisi huonosti. Mutta mun kuninkuuteni on nyt jotain ihan muuta. Ja Jeesus puhui tässä totta isolla teellä. Hänen valtakuntansa ei ole tästä maailmasta. Pilatus sanoo Jeesukselle, sinä siis kuitenkin olet kuningas. Eli myönnät olevasi kuningas. Ja Jeesus vastaa, sinäpä sen sanot, että minä olen kuningas. Jeesus puhuu jälleen totta. Hän on kuningas. Ja tämä oikeudenkäynti oli historian vedenjakaja. Koko kristinuskon perustava totuus on se, että Jeesus on kuningas. Hän ei ole pelkkä vaikutelma, hän ei ole pelkkä hyvä opettaja, vaan hän on kuningas. Hän ei asu vain ihmisten sydämissä, vaan on koko universumin kuningas, maailmankaikkeuden kuningas, jolle on annettu kaikki valta. No mistä me tiedetään, että tämä on totta? Jatkuvasti Raamattu perustelee sitä sillä, että Jeesus nousi kuolleista. Tällä ja Paavali perusteli, sanoo 1 Kor 15, että jos Jeesus ei noussut kuolleista, niin tämä koko meidän usko on turhaa. Areopaagilla ateenalaisilla hän sanoo, että todisteena siitä, mitä teille puhuin, Jumala herätti hänet kuolleista. Jeesus jatkaa ja sanoo, että sitä varten minä olen syntynyt ja sitä varten maailma on tullut, että minä todistaisin totuuden puolesta. Jokainen, joka on totuudesta, kuulee minun äänen. Tämä on hyvin mielenkiintoista, koska Jeesus sanoo, että hän tuli maailmaan todistamaan totuudesta. Ja jokainen, joka on totuudesta, joka on siis totuuden etsijä, kuulee hänen äänensä. Jos sinä et kuule häntä, seuraa häntä, usko häneen, et ole totuudesta, vaan olet uskonut valheen. Koko historian todistus on Jeesuksen puolella. Koko maailma muuttui tämän oikeudenkäynnin ja sitä seuraavien tapahtumien jälkeen. Paavali, joka vainosi kristittyä, muuttui kohdattuaan tämän totuuden. Ja vei sanomaan eteenpäin. Opetuslaiset pelkäsivät ja vapisivat, muuttuivat, kun he ymmärsivät, mistä on kysymys. On hyvin vaarallista väittää Jeesusta valehtelijaksi.
koska hän sanoi, minä olen totuus, minä olen tie, minä olen elämä. Mitä Pilatus tähän sitten sanoo? Pilatus sanoo hänelle, mikä on totuus. Valitettavasti tästä tekstistä me emme ymmärrä, millä sävyllä Pilatus sen sanoi. Oliko mahdollista, että hän oli hetkellisesti ymmärtänyt jotain syvällistä? Hänen vaimonsa oli jo varoittanut häntä, että pysy erossa tästä vanhuskaasta miehestä. Oliko Pilatus hetkellisesti tajunnut jotakin? Vai sanoiko hän sen ylimielisesti, että pyh, mikä totuus, kyynisellä asenteella ei totuutta olekaan? Sanottuaan tämän, Raamattu sanoo, hän taas meni ulos juutalaisten luo ja sanoi heille, minä en löydä hänestä yhtäkään syytä. Ja tässä Pilatus puhui totta. Hän ymmärsi jotakin tärkeää. Hän ei löytänyt Jeesuksesta mitään syytä, vaikka olisi varmasti halunnut löytää syytä, että olisi voinut miellyttää kansaa, miellyttää keisaria. Hänen edessään seisoi täysin synnitön ihminen ja Pilatus ymmärsi sen. Kansa ei välittänyt totuudesta, joten Pilatus antoi heille vaikutelman oikeudenistunnosta, joka oli irvikuva todellisesta oikeudenistunnosta. Vaikka Pilatus tiesi, että Jeesuksessa ei ollut mitään vikaa, ei yhtään syytä, niin hän antoi Jeesuksen ruoskittavaksi ja teloitettavaksi. Näin ihmispelko hallitsee ihmisiä. Näin se hallitsee myös tiedemaailmassa. Näin se hallitsee myös meidän kirkon johtoon. Se ei uskalla nuhdella kansaa, se ei uskalla puhua synnistä, se ei uskalla puhua tuomiosta, koska se saisi aikaan hirvittävän mekkalan, varsinkin sosiaalisessa mediassa. Suurin osa ihmisistä ei elämässään etsi 5 minuuttia totuutta. Mikä on totuus minusta? Mikä on totuus sinusta? Mikä on totuus Jumalasta? Mikä on totuus luomisesta? Tässä on ne suuret kysymykset. Ihminen menee sen takia harhaan, että hän ei käsitä, kuka Jumala on, mitä merkitsee kaikki valtios, pyhä, oikeudenmukainen. Ihminen menee harhaan, koska hän ei käsitä, kuinka itsekäs syntinen hän on, eikä hän halua sitä totuutta kohdata. Ja sen takia hän ei myöskään halua kohdata totuutta luomisesta, sillä jos luominen on totta, täytyy olla luoja ja kaikki muuttuu sillä hetkellä. Jos ihminen etsisi totuutta, hän löytäisi hyvin nopeasti luojan kädenjäljen tuolta maailmasta. Hän löytäisi luojan, hän löytäisi Jeesuksen ja kuulisi hänen äänensä ja seuraisi häntä. Mä lopuksi vielä kertaan sen, mitä olen yrittänyt sanoa. Luominen on kaikille ihmisille ilmiselvä totuus, niin että kukaan ihminen ei voi puolustautua ja väittää, että en minä sitä ymmärtänyt. Tämä luomisen todellisuus kielletään, koska ihminen vihaa totuutta Jumalasta ja itsestään. Tällaisia me luonnostaan ollaan. Olin itse tällainen 51 vuotta sitten ja mut piti väkisin raahata uskomaan. Ja se raahaaja oli Jumalan pyhä henki, joka alkoi paljastaa, millainen olen ja kuka Jumala on. Kukaan ei voi tulla hänen tykönsä, eli Jeesuksen tykö, ellei isä häntä vedä. Totuuden kieltäminen johtaa kulttuurin ja yksilön Jumalan tuomion alle. Siitä roomalaiskirje 1 kertoo. Roomalaiskirje 1 siteeraaminen on johtanut Päivi Räsäsen itse asiassa oikeuden eteen. Ja on ainutlaatuista, että ihminen, joka puolustaa Jumalan totuutta, joutuu maallisen syyttäjän käsiteltäväksi. Niin pitkällä meidän yhteiskunta on etääntynyt todellisen totuuden etsimisestä. Tällaisessa oikeudenkäynnissä ihminen häviää. Paavali sanoo tällä tavalla, me tiedämme, että kaiken, minkä laki sanoo, sen se puhuu lain alaisille, että jokainen suu tukittaisiin ja koko maailma tulisi syylliseksi Jumalan edessä. Jos Jumala on totta, jos me olemme mitä olemme,
Ja kukaan ihminen, en ole vielä koskaan tavan ihmistä, joka sanoisi, että mä olen täydellinen, enkä tehnyt yhtään väärää. Me ollaan ongelmissa. Onneksi Jumala on itse ratkaissut tämän meidän ongelman. Hänen oikeus istunnossaan riittää, kun tunnustaa oman syyllisyytensä. Lainaan Jesajan kirjaa. Tulkaa, käykäämme oikeutta keskenään, sanoo Herra. Vaikka teidän syntinne ovat veriruskeat, tulevat ne lumivalkeiksi. Vaikka ne ovat purppuran punaiset, tulevat ne villan valkoisiksi. Tällainen on Jumalan oikeusistunto ja tällainen on hänen tuomionsa niille, jotka myöntävät olemansa rikkoja. Tunnustan, että olen rikkonut lakisi. Silloin saamme adoptio-oikeuden tulla Jumalan lapsiksi. Kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi. Ilman mitään omia ansioita me saamme tulla adoptoiduksi Jumalan valtakuntaan. Kaikille, jotka uskovat häneen. Jumalan oikeuskäsitys on ainutlaatuinen. Hän on ehdottoman oikeudenmukainen. Hän ei hyväksy syntiä, mutta sitten hän tulee alas ja kärsii itse rangaistuksen. Ja me olemme vapaita. Kaikkea hyvää teille kuulijat ja toivon, että mietitte tarkkaan, mikä on todellinen totuus. Tämän sä näet nyt tässä. Hyvä. Ja tämä tässä. Ja tätä on nyt myyty 6 vuoden aikana 4 painosta. Oletko lukenut?